Terve! Tuossa viime viikolla loppupuolella käytiin vaimon kanssa kalalla. Vietiin Aino synttäreille veneellä ja siinä samalla sitten haukipizzaa varten aineksia. Ja hauki saatiinkin. Yksi säynäväkin tuli siitä haukihommasta, pistin vaan tuonne short-osioon lyhyen video, että siitä en ruvennut kokonaista videoa kuvaamaan. Hauki sieltä saatiin, kotiin tuotiin. Minä fileoin haue, otin nahan pois, kylkiruodot pois, anopin palan jätin siihen, eli Y-ruodot jätin siihen haukeen vielä ja pistin pakkaseen. Ja siellä on nyt toinen file on vielä pakkasessa, mutta tämä haukipizzaan tulevan niin pohdiskeli, että miten sen valmistan ja tuli sitten siihen johtopäätökseen, että tehdään se niin kuin purkkikala. Mietin ensin, että jos vuossa olisi tehnyt sen hauen, mutta ajattelin, että se kuivuu niin paljon, että siitä ei tule hyvä. Niin pistin purkkiin, eli se pysyy mehevänä ja hyvänä. Eli hauen valmistin. Sitten kun hauki oli valmistettu, niin rupesin pizzataikinaa tekemään. Eli pizzataikinan tein niin, että tein siihen ensin semmoisen starteri, eli 2 desi vettä, 2 desi jauhoa, desi vettä, 4/4 teelusikallinen hiivaa. Ja se sai olla huoneen lämmössä vuorokauden. Ja sitten siitä starterista lisäsinkö 3,5 desiä vettä ja sitten vähän se hiivaa, suolaa. Ja vaivasin tämmöisen taikinan. Eli nyt olisi tarkoitus tästä taikinasta tehdä sitten taikinapallot. Eli ne pallot saa vielä kohota täällä astioissa jonkun tunni ehkä ja sitten ruvetaan pizzan tekoon. Eli nyt minä veivaan nämä palloksi tämän taikinan tai palloiksi ja paistetaan sitten pizzat. Katsotaan mitä siitä tulee. Eli siinä on taikina ja tämä oli tosiaan vuorokauden oli se starteri käymässä. Eli se antaa vähän makua sille taikinalle. Se on vähän niin kuin hapanjuuri tavallaan. Ja sitten tämä oli 2 päivää jääkaapissa. Eli aika vähän laitettiin hiivaa ihan sitä varten, että se on jääkaapissa pitemmän aikaa. Niin se saa rauhassa kohota. Tästä vaan sitten leikataan paloja. Näin. Ja sitten pyöritetään tämmönen pallo. Minä olen tehnyt tällä lailla, että suljen tänne. Kääntelen tätä vähän niinku itseensä vasta tällä lailla. En ole mikään mestari tässä taikinan teossa, mutta täytyy sanoa, että ihan hyviä pizzoja on tullut. On kelvannut lapsille ja on kelvannut aikuisillekin. Se on tosiaan tuo, kun se pitkään saa tuo taikina kohota, niin se on minusta maukkaampi, jos sen niinku samana päivänä tekee, niin siinä ei ole niin makua samalla tavalla. Joo, eli minäpäs teen nämä pallot ja tää on otettu tää taikina joskus pari tuntia sitten jääkaapista pois. Eli se on saanut lämmetä vähän tuo taikina. Nyt nämä itse pizzapallot vielä saa olla tunnin pari tuossa kohoamassa. Eli saadaan sinne ilmavuutta sinne taikinaan, ei oo sit semmonen kovaa koppura. No niin, tuossa on pizzoja paistellut jo useamman, mutta nyt olisi haukipizza aika seuraavaksi. Eli otetaan tätä taikinapallo. Se on ihan nätisti kohonnut ja tuohon karkeen jauhon päälle. Tää on tätä käsittelyjauhoa, niin ei ime tuo taikina tuota jauhoa sitten itteensä. Tää lähtee niinku irti tästä. Se on myös tuossa pizzauunissa mukana. Eli tällä lailla vaan varovasti jätetään reunat painelematta ja sitten otetaan tähän vähän niinku nyrkkien hellittäväksi tämä. Tällä lailla. Ja sitkoa näyttäisi olevan ihan hyvin kun kestää tämän pyörityksen, vaikka mä en sitä... Toisethan sitä sitkoa tekee silleen, että ne käy puolen tunnin välein sitä hieromassa, että minä en jaksanut nyt hieroa sitä taikinaa. Mutta näyttäisi ihan riittävästi olevan sitkoa. Ja ideana on, että tänne jäisi näitä kuplia tänne taikinaan, että se olisi sitten semmonen mehevä. Noin. Se saa odottaa vähän aikaa siinä, mulla on edellinen pizza vielä uunissa, niin annetaan se odottaa ja sitten nostetaan tuonne pizzauuniin. No niin, nyt on edellinen pizza saatu pizzauunista pois, niin laitetaanpas tästä. Eli pohja nostetaan vaan tuohon. Katsotaan, ettei tartu kovin vähän täytyy jauhoissa pyöritellä, kun on niin ohkainen pohja.
Tuosta vaan tuo. Sitten katsotaan, että siinä ei ole kovin reikiä. No onhan siellä pieni reikä, mutta se ei ole vaarallista. Nyt pistetään ne umpeen tuolla lailla. Ja tässä on tosiaan tämä hauki. On hyvän näköistä. Ai että, on niinku semmoista tonnikalamaista mureita. Tomaattikastiketta. Mulla kun on tämmönen ohkainen pohja, niin tätä ei kovin paljon kannata holvata tähän. Noin. Sitten juustoraastetta. Mietin näitä täytteitä tässä, että mitä laitan, niin tähän nyt en laita muuta kuin haukea ja mozzarellaa. Että en näe oikein järkeä sitä pepperonia, kun rupes holvaamaan. Niin se hauki on kuitenkin niin miedon makuinen. Sepä ei maistu sit oikeastaan muuta kuin pepperonia. Laitetaan tästä mozzarellaa vähän se. Sitten tätä haukea. Sitten ei muuta kuin pizzauuni. Purkataan vähän se. Välissä ei saisi aukasta tämän kerran. Ai et. Siellä se kypsyy. Varmasti tulee hyvää. No niin, eli haukipizza on nyt valmista. Hyvän näköistähän tuosta tuli. Eli siinä on mozzarellaa, haukea, juustoraastetta, tomaattikastiketta. Ja hauki oli tosiaan siellä uunissa. Jos se kiinnostaa se purkkikalan teko, niin mä laitan tonne loppuun sen Catch and Cook soittolistan, niin käy sieltä kurkkaamassa kalaruokia. Veikka tossa maistelee. Veikka ei halunnut videolle. Mitä Veikka sanoo? Onko hyvää? Joo. Eli Veikka sanoo, että on hyvä. Minäpäs maistan nyt. Eli ihan hyvän näköistä pizzaa. Nätisti pohjapaisto. Maistetaan. Kyllä on hyvä. Vaikka hauki ei tuossa purkkihommassa ole paras mahdollinen, minusta särki on paras. Hauki niinku kiinteytyy ja kuivuu aika paljon, mutta kyllä tätä mielellään syö. Eli siinä taas yksi ruokaohje hauen valmistamiseen. Itellä on tuohon haukeen vähän semmonen pakkomiele, kun se on yleisin saaliskala, mitä minulle tulee. Ja sitten kun kuulee niitä, että kun se on niin huono ja hyyhyy, kun se on pahan makuinen, ja se ei taatusti ole pahan makuinen. Miedon makuinenhan se on, ja siinähän on ne omat ruoto-ongelmansa, että jos niitä ei osaa poistaa, niin voihan se olla ikävä syö. Mutta tuo purkitushomma, niin sillähän sen ruoto-ongelma saa ratkaistua. Eli nytkin otin vaan kylkiruodot pois, niitäkään ei välttämättä olisi tarvinnut ottaa, ne olisi tuossa 6 tunnissa kyllä pehmennyt. Ja pizzassa niin toimii erinomaisesti. Anteeksi vai joku italialainen kattoo. Mä en usko, että tämä kovin perinteinen tapa on syödä pizzaa, mutta tää on nyt tämmönen sovellettu systeemi. Ja mulla on tosiaan se toinen vile vielä tuolla pakkasessa. Siitä teen toisen tämmöisen pikaruokatyyppisen, mikä maistuu lapsillekin. Katsotaanhan siinä varmaan seuraavassa videossa sitten se, tai sitä seuraavassa, mutta jossain vaiheessa jatkossa. Palataanhan seuraavalla kerralla. Moro!